mä ajattelin tehdä tämmösen videon tähän omaan YouTube-kanavalle. Ja aiheen mä keksin tossa eilisen videon jälkeen iltapäivällä, kun oli aikaa tossa iltapäivällä vähän järjestää näitä omia tapahtumia, niin tuli tota tämä Saloon tultiin lapsena. Asuttiin kerran
sitten tietysti nämä sukset silloin palvella ja pulkkamäkiä. Pihalla pääsin pulkkamäkiä talvella pikkulapsena siskon kanssa ja pellolle pääsin hiihtäänkin silloin lapsuudessa. Ja mutta oikeasti en ole niin kuin täältä, oikeasti täältä päin, että oikeasti on niin kuin Helsingistä päin muutettu tänne Vahtimaan Suomeen kauan siitä pääkaupungista. Ja siinä on sitten kuitenkin syytä, että mikä mullakin on määräävä, kun mä oon sisko isoveli, niin tämä isän suku, kun olin Salossa jo asunut, niin tämä isän vanhemmat, jotka olin Salossa asunut, isän vanhemmat siihen, niin mä olin heidän tämä lapsi, joka sylivauvana oli tärkeä pojan poika. Ja sitten ihan aikuisena vielä 30-vuotiaana isovanhemmille olin tärkeä tänne isoäidille, siis kun hän on Karjalasta ollut kotoisin, niin heillä on tapana osoittaa tätä kiintymystä lapselle, että kuinka tärkeä lapsi voi olla isovanhemmille. Ja silloin sitten tämä niin kuin, tässä on niin kuin vähän ollut monta vuotta sitten niissä hautajaisista, kun ne haudattiin nämä isovanhemmat, niin sitten tämä on vähän tämmöistä niin kuin omassa elämässä kanssa, että se häiritsee kuitenkin, että onko se nyt sitten 15 vuotta tai 10 vuotta mennyt siitä hautajaisista. Niin se vieläkin häiritsee, koska mä asun nyt sitten Salossa ja mä asun Hallikossa 8 vuotta eläkkeellä aikuisena. Niin tää on niin pieni tämä Salon ja Halikon seutu, pientä seutua, että tää on niin tuttu siis tuolla